Nice. Meillä on tietty monta kertaa. Meidän pitkä skenekonkari Rölli, äijä yksi niistä harvoista, jotka beatboxaa loopperia ja räppää samalla. Ja sit meillä on Pure, nykyinen hallitseva Suomen mestari, jota pistetään äijillä häntä. Te tiedätte meiningi. Normaalisti me otetaan kivipaperisakset siitä, kumpi aloittaa, mut Rölli on skarppina. Nyt ratkaistaan aloittaminen niin, että mä sanon sanan, ja teillä on 3 sekuntia aikaa heittää sana, mikä rimmaa siihen vokaalisääntöjen mukaan oikein. Jos te kusette, niin te ette. Eikö te aloitatte, joo. Ja sana on... Öljy. Öljy. Okei. Okay. Anna mennä. Okei. Okay. Mullekin tuli toi mieleen, mutta se on paski sana, mitä on keksitty suomen kieleen. Haisee tällä puolella mies suoraan peräsuolesta. Itse olen kuuma Kuopiosta Rölli eikä fucking Joensuusta. Olen plusta veistetty, kaikki parhaat läpit viime SMS heitetty. Sä oot keitetty niinku vittu kuve pure. No niin tässä nyt te tulee, sä kuset. Joutu tässä kattoo yleisöön, sitä yhteisöön. Kaikki kato pure, Ei oikein toimi, tarvit yli luonnollisiin voimiin. Näitä poikii, katso, turha liian macho. Ei jotain vittu suun kautta pasko. No ne keksi rimmi muotoi. Tässä Suomen mestari, tähän mennessä vittu huonoin. Ainakin itse luulisin niin. Vittu luuseri, sä jo pääsit varmaan uutisinkin. Mä oon pure, Mä oon vittu purevaa. Mutta sitten tulee sama plot parteihin ja Rölliä. Eikä vasta tekassa battlessa tulee sitten kusemaan. Aika naurettavaa, kauheetta kamaa. Sä haluut alaikäisiä mennä tonne halaa, koska sä niitä dikkailet salaa. Sit snapchatta, että sais trapista rahaa. Ahaa, sun tyyli ei oo vapaa. Yleensä tykkää siitä, että mä näytän mun napaa. Ennen onko siitä, että jätkä keksi jotain sanoja, jotka ei oo mitenkään pahoja. Kuka sanoo völjy ensimmäisenä? Tää tunnetaan MC:nä, jäisenä. Elikkä parempi pitää suusi kiinni. Völjy, keksi vittu jo uusi riimu. Noniin, sun soras täältä häipyy. Mun voitot juhlat jo alkaa ja vesi rupes säiskyy. Joten juhlat alkaa, arvan millä sun Rölli tulee turpaa saamaan. Joten mä tuun kotiin sun päähän. SMS:tä joko sä oot oppinut räppää. Ja mä sä oot sieltä sitten oppinut. Tommosin jätkä mä oon Samban kanssa hotkinut. Eikä tässä oo edes salailua. Palava alaikäsi mui, fuck that shit, ne halaa mua. Ne vaan halaa mua, eikä se riitä. Mä näytän mukaan vielä fanikuva. Sanoja enemmän kuin pari valitua. Joten honey sorry, jos mä sun muijakin tussaa. Kun mä sun perse kuule, en pussa sun muija. Kun mä saisin herpes huulen. Joten mä en oo siitä ainakaan puhutamassa. Jos puhutaan Röllistä, niin puhutaan sun turhaa paska. Mitä on puhutamassa, et sä oo kuumakama. Äänten korvaa, jonka tulee sulle vielä antaa. Hei, no tappu teksti. Ihan hyvä suoritus tässä mielessä kakkoseksi. Mutta sä oot koditon, mä oon huono Suomen mestari. Et sä muista kuka MC Toni on. Oi, mä en muista tuota sinuakaan. Sori vaan, en ymmärtänyt tosta vittuakaan. Ne halaa sua, mutta ne ei halu sua. Se ei halu alaikäistä pillun ja se halu muna. Se halu sitä runkata, se haluaa ton vittu pikkupojan vieres runkata. Tänä iltana, no niin, 300-ikäinen muija. Laita kirjata, joudut sen sitten ylös. Sitten se vaan selittää äidille, mä luulin sitä tytöks. No niinpä varmaan, no niin, mä en vittu kotiin hampaasi harjaa. Vesi läikkyy, vesi läikkyy. Vaikka nimi on Röllin, en tarvi silti asiakkaan rupes säikkyy. Vittu minkä näköinen äijä, vähän pätönen. Joutu sitä riimellä nyt läimään. No niin, huomaat sä tätä mun uraa. Väistä koko ajan, kun sä haluu mua kuvaa. Älä nyt tuu siihen eteen. Niinku tuo kuva eikä katso, hei, vittu pure, ohi menee. Siitä oikeesti, niinku kova on, niin on. Sä palat kun se kirkko, mitä äsken Kristen siinä heitti. Tai iske kun liikku veitsi. Kuka on parempi räppä? Meitsi. No kuka smukaa? Kuka tykkää Röllistä saa huutaa? Noniin, rupataan koko paska, mut Rölli mä ekaksi voitan. Tuo ainut tyyli, millä sä osaat yleensä reaktioita. Joten pakotan te huutaa sitten. Rölli yksi vinkki, murhaa itses. Joten hei kaveri, jos sä murhat itse, sä olet niin tarpeeksi, se ois kaikille vaan parempi.
en mä sua kaverina pidä. Täsken eturivin muillekin räppäs paremmin kuin sinä. Heitti jonkun siihen lainin vähän. Rölli taida täällä paljon naisia nähä. Jotain tytöt yli viiva kerran omalle äitille. Tollossa rölli pitäis vielä vähän päivit. Hei, kun sille ei oo yhtään munaa. Ei mun tarvii naisten kaato kysy äitiltä lupaa. Ainakaan sitten, joten nyt rölli ranteita fiilellä. Alkaa homma heiketä, fiilellä ranteita fiidakko peitsellä. Älä tuu mun kielen, ranteitten viitelle, tuleeko vanha elämä mieleen? Saattaa tulla, missä rölli on, jotta se sai turpaa. Se menee se unelmasta, jos se saanut vielä turpaa, niin se tulee saamaan. Vaikee jätkälle! Noniin, ja DJ heittää scratchit minuutin kohdalla, joten Rölli, stage is yours! Stage is yours, huomaatko mitä mä teen? Me vaan haluu oikeesti vittu Rölli, päästetään se taas ääneen, koska tuomaritkin saa orgasmeja. Se on vähän niinku Cheekki tai Ela, tää vittu profeetta meininki. Okei, jätkä voi tulla räppää, mut ei rinkkiin, siellä missä meikä räppää. Koska missä meikä räppää, niin siellä on joensuulaisilla yleensä hättää. Ja joutuu sieltä lähteä jotenkin äkkiä vaan pakoon. Eihän tossa oo mitään tasoa. Äsken halusit alaikäiseltä rakoo. Sä räppisit paremmin kuin toi Rölli, come on. Hei, missä se taso nyt on jälleen? Tää vittu paskan MC tärkeä, mutta tulee tänne ja hei, joutuu änkeen, vaan tuli ehkä nyrkkiä sun vitu suuhun. Ei siinä mitään, mutta eihän tämmöistä jätkät ikinä vittu muutu. Mutta hei, jätkä hei. Purre! Ei mun tarvi heittää kuin yksi, kaksi tai varttislainei. Nainen olit oikeassa. Paskiaine! Hyvin se huuti paskiainen, mä harvinainen kuin Patrick Laine, mutta mun kesän säälle jättu pistää sua kuin ambiainen. Joo, oliko siinä kaikki tarpeellinen, ja mä oon vaan aneminen ambiainen, ja muuten rölli on ambiaisille vielä allerginen, jotta mä pysyn rytmissä siis vieläkin. Rölli haisee edelleenkin vähän niinku viemäri, mun mä pysyn siitä rytmissä, mä se pure otolla vaan niinku tyylikää. Joo, niin et rölli sinne yksikään, sori, mutta nyt sä teet vaan syntikään. Joo, se on se tyyppi. Tai mä tein syntiin, jos tappaminen on syntiin. Niin mä oon saatu sitä itse tehdä. Rölli tulee itkeen kehäs. Voi nyt, pistetään se tippuun. Harry Potter, etkö vieläkään oppinut itteen Skycoon pittuun. Jei! Mitä mä sanoin niistä kovatasoisista battleista?